vaaputtaa. Ja sieltä Nikulaisen Sami lähtee tähän liikesarjaan. Jossa oli tuo 3/4 kierrettä ja sitten toiseen suuntaan vaiheise 3/4. Ja oli puolikas kuupalainen, jossa oli sitten 2 rollia ja sitten lähdettiin sieltä selkälinnon kautta jatkamaan matkaa. Siellä oli aikaisemmin työnnettynä tuonne happiin ja sitten veto sieltä ylös vaiheisilla kierteillä. Ja siitä lähti se syöksy kierre. Siinä oli pysty kädessä, joka nousulinjalla oli tuo 1/4 rooli. Ja alalinjalla oli snappi ja sitten tulee breikki. Ja ihan tuota otti tarkoituksen mukaisen breikin, hän lensi täysin oikein tuon kisasuorituksen tuohon saakka, mutta jakista loppui koro kesken ja turvallisuusteknisistä syystä hän haluaa ottaa uudestaan korkeutta ja aloittaa turvalliselta lentokorkeudelta. Tässä tullaan siihen, että määrätyslähti lentotilassa tuolla koneella, niin menetetään sen verran paljon korkeutta, että sitä ei seuraavassa lentoliikkeessä saada takaisin, sitä tarvitaan. Niin sitten nostetaan sitten koneen uuteen aloituskorkeuteen ja lähdetään sieltä. Kiitos. Eli juurikin tämä tarkoitus, kukainen breikki, joka tuossa tulee, niin siinä kohtaa hiukan hävitetään pisteitä siitä loppusaldosta. Saataanko muistaa oikein, että oli tuonne 50 pistettä ja sitten lähdetään hakemaan uutta. Ja sieltä tuli vaamutus, että lähdetään jatkamaan tuota sarjaa. Ja siellä oli veto ylös, siellä pystylinjalla oli puolirooli, sitten oli sieltä tultiin niitä minun hattin kautta, oli alalinjalla snappi ja puolirooli ja sitten työnnettiin sieltä selkälennosta pystyyn ja siinä oli pystykäännös. Ja vaiheinen kierre tuossa matkalla. Silmukka.
ja puolikas kuukauden, jonka jälkeen valittomasti vaiheinen 2-4 vaakakierre ja sitten sen jälkeen vastakkaiseen suuntaan snap rollia. Ja 120 asteen rolling circle, johon sisältyi 2 kierrettä ulospäin ajettuna. Ja siinä oli Nikulaisen Sami ja seuraavaksi vuorossa oli se Oskar Bravo. Oskar, kunhan se on saanut taas takattua ja kipparin vaihe.